Heipä hei, pitkästä aikaa täältä saunasta. Eli ilmeisesti olisi nyt pölinää saunassa. Aiheena olisi poliittinen aihe, mitä mä yleensä yritän varoa. Mä en halua lähteä näihin keskusteluihin, mutta viime aikoina mun on pyörinyt mielessä ajatus, miten ehkä voitaisiin jollakin tavalla parantaa Suomen työllisyyttä, että myöskin yritysten tukia ja parantaa tätä järjestelmää, miten yritykset saa tällä hetkellä tukea. Eli yritykset tällä hetkellä saa tukea hyvin vähän, ellei sä ole niin sanotusti miljoona yritys. Tukijärjestelmä ei perustu siihen ollenkaan, että me voitaisiin tukea pieniä yrityksiä, mikroyrityksiä, 1-3 hengen yrityksiä, koska ne on pieniä ilmeisesti. Mutta suuria yrityksiä, joilla on varaa ja mahdollisuuksia tukea itse itseään, niitä kyllä halutaan tukea, koska Suomi haluaa, että Suomessa pysyy näitä miljoona yrityksiä, johtuen ilmeisesti siitä, että ne uskoo, että siellä on isot verot tulossa. Ja onhan se totta, kyllä sieltä tulee isot verotulot, mutta myöskin jos sinne menee rahaa, no ei läheskään yhtä paljon kuin mitä sieltä tulee, mutta sinne menee niin huomattava määrä, että minä henkilökohtaisesti olisin valmis ottamaan sen riskin, että lakkautetaan suuryritysten tuki kokonaan. Mä puhun tällä hetkellä tuesta, jolla he esimerkiksi pystyvät palkkaamaan työntekijöitä lisää Suomessa, lisäämään tuotantolaitoksia esimerkiksi Suomessa ynnä muuta, mihin nyt se tuki meneekin. Mutta kun heillä on sitä kassarahaa siellä on isosti, he voivat itse tukea sitä. Ja ongelmahan tässä nyt on se myöskin, että suuret yritykset kilpailee siitä eri maiden kanssa, missä heidän on kaikista halvinta olla. Eli mistä saa kaikista suurimmat tuet sen miljoona yrityksen pyörittämiseen. Ja Suomi on, se nyt ei ehkä kuitenkaan ole kaikista paras maa siihen, mutta se ei ole kyllä yksi huonoinkaan niistä. Eli Suomesta melko varmasti saa tukea miljoona yritys, joka haluaa tänne itsensä tuoda. Kuten Hewlett Packard, Microsoft, Nokia tietenkin. Tähän meidän pitäisi saada semmoinen muutos, että ruvetaan tukea ihan oikeasti pieniä yrityksiä, mikroyrityksiä. Ja mä oon ajatellut tähän tällaisen, että mä oon leikkinyt tämmöisellä ajatuksella, että pienellä yrityksellä ruvetaan tukemaan, vaikka, no mä oon nyt sanonut itse niin kuin tuolla pään sisällä, että 10 miljoonaa euroa asti, mutta se nyt on aika älyttömän suuri summa, niin heitetään nyt vaikka 5 miljoonaan asti. Koska mun mielestä se on jo semmoinen niin kuin vakavaraisen yrityksen hyvä liikevoitto. Eli tuetaan yritystä joka vuosi summalla, joka lasketaan sen yrityksen kasvusta. Ja tuetaan sitä aina tavallaan automaattisesti 5 miljoonaan euroa asti tämmöistä niin kuin kasvamisen tukea, kasvutukea. Ja se menisi sillä tavalla, että sen yrityksen on oltava tietyssä prosentissa liikevoittojensa kanssa tai liikevaihdon kanssa. Eli jos käy vaikka sillä tavalla, että se prosenttiosuus ei täyty vaikka seuraavana tai kolmantena vuotena, niin se ei saa sitten sitä tukea. Ja se tippuu tavallaan siitä tukisysteemistä vuoden ajaksi. Eli sitten siinä kohtaa sen yrityksen täytyy panostaa itse siihen, että se pääsee takaisin tavallaan siihen prosenttiyksikköön, josta se lasketaan, että on taas oikeutettu siihen seuraavan vuoden tukeen. Se ei tippuisi siitä kokonaan,
Mutta tosiaan se, että sitä ei vaan sitten sinä tavallaan niin kuin miinuskautena makseta, johtuen siitä, että me halutaan, että se yritys tulee vakavaraiseksi. Me ei haluta vaan niin kuin antaa tekohengitystä sillä valtiona. Niin mun mielestä tässä voisi olla semmoinen hyvä ratkaisu. Ja isoilta yrityksiltä otetaan sitä mukaan myöskin pois. Me ei tarvita, tai me tarvitaan totta kai isoja yrityksiä. Me voidaan tukea niitä eri, niin kuin vaikka jollakin laajennuksilla, tonttihankinnoilla, tien valmistamisilla ja tämmöisillä niin kuin infran parantamisilla. Mutta esimerkiksi se, että ne sanoo sitä, että antakaa meille miljoonia euroja tukea, koska me halutaan työllistää suomalaista työvoimaa täällä Suomessa, mitä ne tekee tällä hetkellä, niin ei missään nimessä. Et kyllä heillä pitää olla se mahdollisuus käyttää omaa kassansa siihen, että he pystyvät pitämään omien tuotteidensa laadun tai parantamaan tai pitämään sen samalla tasolla kuin se on. Ja siihen ei pidä valtion tukea saada. Jos yritys tienaa yli sen 5 miljoonaa, niin sitä koskee myös silloin ne samat ehdot. Niin jos me voitaisiin vaikka kokeilla tämmöistä 10 vuodeksi eteenpäin, niin me voidaan ihmetellä sitä, että kuinka moni yritys, josta kuitenkin niin kuin isoista yrityksistä on lähtenyt Suomesta pois. Mä vähän veikkaan, että näin ei tulisi käymään johtuen siitä, että että Suomi kyllä niin kuin valtiona pystyisi tukemaan nimenomaan tonttilaajennuksia tällaisissa asioissa. Ja pieniä yrityksiä pitää myös pystyä tukemaan paremmin työllisyyden kanssa. Eli ne pystyisi työllistämään suomalaisia töihin sillä, että heille annetaan herkemmin esimerkiksi palkkatukea, sitä mä hain. Eli niin kuin palkkatukea tarjottaisiin pienyritykselle helpommin kuin sellaiselle yritykselle, jolla on yli 5 tai 10 miljoonan euron vuositulot tai liikevaihto. Niin tämmöistä mielipidettä mä oon tässä niin kuin kelannut, että suomalaiset on kovin yrittämään, ne haluaa yrittää ja isoihin firmoihin ei pääse töihin oikeastaan, koska, tai oikeastaan mihinkään ei pääse töihin, koska vaatimukset työntekijältä on, tai siis työnantajalta on niin suuret. Ja tässä maassa niin kuin, ei oikeastaan niin kuin pysty tekemään sitä juttuaan, jos ei ole jotain ennalta määritettyjä juttuja suorittanut, vaikka jotain erikoiskoulutusta tai jotain. Mutta jos sä voisit perustaa yrityksen, mä en sano sitä, että ei silloinkaan tai vaadittaisi koulutusta totta kai, mutta siis niin kun, se pitäisi olla vapaampaa ja tavallaan myöskin se, että työntekijä saa sanoa, että no ei, mä perustan oman yrityksen, mä teen tämän paremmin kuin tuossa isommassa lafkassa. Niin sitten se onnistuisi. Ja siihen pitäisi tukea. Nyt sanotaan myös koko ajan työttömille, että no perustakaa omia yrityksiä. Teille annetaan starttirahaa. No se on työkkärikorvaus suunnille. Että me ei puhuta oikeasta, niin kuin, me ei puhuta yrittämisen tukemisesta oikeasti, niin kuin rahallisesti missään. Että niin kuin, kyllä meidän täytyy pystyä rakentamaan sellainen järjestelmä ihan yhteiskuntatasolta, valtiotasolta, mikä pystyy tukemaan tätä niin kuin kansalaistensa työllistämistä. Ei vain siten, että annetaan miljoonayrityksille tukea siihen, että ne pystyisivät palkata jotain olemattomia työntekijöitä, jotka ei pysty vastaamaan millään niitä vaatimuksia, mitä he haluavat. Vaan meidän pitää tukea ehdottomasti siellä ruohonjuuritasolla sitä yrittämistä ja sitä osaamista, mitä täällä on niin paljon käyttämättömänä. Siihen meidän pitää päästä. Kertokaa mielipiteenne tuossa alhaalla, niin keskustellaan lisää. Mennään vaikka Discordiin. Täältä tähän.